Terve ja tervetuloa tänne podcast-valiokunnan ensimmäiseen jaksoon, jossa meillä on pitkämies vieraana. Ville Merinen, tunnetaan varmasti paremmin terapeutti Villenä. Moro, täällä ollaan. Joo, tää on kyllä tosi hieno saada näin ekaan jaksoon näinkin nimekäs herra paikalle, mutta miten on päivä tai viikko kulunut? No, siis mä oon ollut nyt, meillä on niin kuin, mä kutsun sitä lomaksi, mutta oikeasti sitä kutsutaan istuntotauoksi eduskunnasta, niin mä oon ollut tosi paljon kotona. Ja onko tänään on keskiviikko. Joo. Mä oon tällä viikolla urheilu, käynyt lapsen kanssa Pulkkamäessä, tehnyt Jutan kanssa pari live-striimiä ja sitten tulin tänne tätä varten ja huomenna on pari muuta juttuja perjantainakin. Nyt on tämmöinen 3 päivän Helsinki-setti ja sitten takaisin Tampereelle. Manseen. Kyllä. Vähän tämmöistä rennompaa, että ei tarvii ihan yö 2 olla eduskuntatalolla kikkailemassa. Ei tarvi, joo. Ei. Kiva olla nyt tässä valiokunnassa eikä sosiaali- ja terveysvaliokunnassa. Ei ihan niin tulehtunut meininki ole täällä. No ei, eikä sielläkään enää ole, mutta sanotaanko vähän näin, että mukavaa vaihtelua. Joo, se on varmasti. Miettii tuommoinen niin toi sote-valiokuntakin, että sehän on niin suurin vissiin aika lailla kaikista valiokunnista siinä, että kuinka paljon rahaa pyörii niissä päätöksissä, niin on varmaan aikamoista vääntöä se homma. On. Se on oikeasti. Se oli niinku itselle yllätys, tälleen on aika uusi politiikassa, niin että kuinka iso juttu se on se sote. Se on niinku valtava. Ja sitten tietysti kun siihen liittyy nämä leikkauspäätökset ja tämmöiset, niin ne herättää ihmisissä hirveästi tunteita. Ja sitten kun toinen puoli yrittää vastustaa leikkauksia ja toinen yrittää runnoa ne läpi, niin olihan se aikamoista. Joo, se on. Miettii toi niin sote-uudistuskin, niin on siellä varmasti myllerys ollut viime vuosina. Että sitäkin on runnottu paikalla varmaan niin pitkään kuin itse tätä palloa dallannut. Niin Kyllä. Se on mulla on perhekontakti, joka on kanssa ollut kuntatasolla päättämässä näistä jutuista, niin on se ollut vääntöä. Ja nyt siitä niin lähdetään vielä leikkaamaan sopeutumisvaiheessa, niin Kyllä. on vähän niin hellureimeininki. Ei edes anneta mahdollisuutta niin vakiinnuttaa sitä asemaa. Joo, siitä tulee niin kuin vuosiksi vielä tosi hankalia tilanteita. Just siihen liittyen, että jostain pitäisi ne palvelut järjestää ja sitten jos ei ole valmiiksi on tosi tiukka ja sitten siitä lähtee pois entisestään vielä. Niin. Silleen, että nuorten, erityisesti nuorten ja miksei kaikkien muidenkin mielenterveys- ja päihdekuntoutuksen ja hoitohan tarvitsisi aivan valtavan määrän resursseja lisää, mutta sitten ruvetaan ottaa, niin kyllä se tuntuu, että aika takapuoli eellä puuhun ollaan menossa siinä asiassa. Tulee maksaa tulevaisuudessa aika kovaa hinnan nämä. Joo, se on tietysti mulla vähän semmoinen niin kuin tärkeä juttu ollut se nuorten mielenterveys. Niin. Ja siis todella pelottavaa ja jännittävää nähdä, että minkälaisiksi menee vaikka 5 vuoden sisällä, koska joillakin hyvinvointialueilla on nyt jo aivan niin kuin valtava hankala tilanne hoitopaikkojen suhteen ja näin. Mut se on kova paikka. En mä oikein muuta osaa sanoa siihen, kun nyt ei itse voisi tehdä niitä päätöksiä oikein sen enempää oppositiossa. Mutta toivon tietysti, että menisi mahdollisimman hyvin, mutta on tulevina vuosina kovia vääntöjä vielä edessä. Joo. Se on saman kuin vaan itse saanut hyvinvointialueelta sen, että tilanne on aika kaoottinen ja tosi paljon tämmöistä niin pikkupomosysteemit aivan liikaa. Sitä johtopuolta kukaan ei tiedä, mikä on kenenkin vastuulla tyyppinen tilanne. Ja sehän on muistaakseni sote-uudistuksia kirjattukin se, että pitkän aikavälin tämmöiset niin säästöt, mitä se keskittäminen pois ja sitten siitä lähdetään vielä niin ottaa se miljardin verran vai jopa vähän enemmänkin pois, niin tuntuu hivenen kyllä niin suoraan sanottuna tyhmältä ajatukselta. Se on aikamoinen soppa. Hoitojonot kasvaa ja kukaan ei saa kohta hoitoa. Ja yksityiselle sitten
ne, joilla papattia siihen on, niin lähtee. Ne joilla on, mutta kyllä mä tietysti toivon, että säilyisi tämmöinen julkinen, että kaikilla ihmisillä olisi mahdollisuus saada apua, vaikka niihin mielenterveysongelmiin. Se on kyllä. Miettii niin toi yksityinen terapeuttikin, niin se maksaa aivan maltaita, jos ei sitä Kela-avustusta saa, ja puhumattakaan siitä hirveästä mankelista, jonka läpi joutuu käymään, jos meinaa saa sen Kela-avustuksen, että jonot on pitkiä ja se mankeli on tosi raastava. Itse joutettiin terapeutin. Terapeutin tilanne, että ei pysty edes ottaa jonoon, on niin paljon valmiiksi jo asiakkaita ja ihmisiä jonossa, niin on se ihan niin käsittämätön ja katastrofaalinen tilanne. Se on hurja tilanne. Sitä mä tein niin kuin aikaisemmin, ennen kuin rupesin tekemään somea. Oikeastaan tuossa pari vuotta sitten lopettelin niin Kelan kuntoutusterapiat. Aina oli täyttä ja aina oli niin kuin piikoittain 10 viestejä ja tuli, että voitko ottaa, just voida ottamaan paikkaa. Ja sitten se on aika raastavaa, niin kuin sanoo aina, että ei pysty, että ei ole mitään mahdollisuuksia. Ja tiesin silloin, että kaikilla minun tutuilla psykoterapeutilla oli sama tilanne. Että se on hankala juttu. Mä toivoisin, että niin kuin terapiakoulutus muuttuisi jollain tavalla, että se olisi helpommin tavoitettavissa, se olisi niin kallis ja että olisi niin kuin enemmän mahdollisuuksia eri ihmisillä vaikka kouluttautua siihen ja jotenkin niin kuin kevennettäisiin sitä koko systeemiä, että siinä ei ole sitä älytöntä Kelan tuen hakemista ja etsimistä. Ja kun se on jotenkin se idea, että jos sulla on mielenterveyshaasteita ja sä niin kuin lopulta päätät hakea apua, niin että sitten pääsisi aika nopeeta. Ei tarviskaan niin pitkiä aikoja odotella ja taistella. Ja se on hankala systeemi tällä hetkellä, mutta musta tuntuu, että sitä ei ole tarkoitettu kestämään näin suurta määrää. Et silloin kun mä opiskelin psykoterapeutiksi, niin se muuttui just silleen, että kaikki rupesi saamaan sen tuen, ketkä haki ja oli oikeutettu siihen. Niin aluksi oli tosi kiva tilanne, että niinku ei ollut hirveästi jonoja, asiakkaita, välillä jopa osattu joku tyhjä paikka olla hetken aikaa niin kuin vapaana. Mutta sitten se muuttui tuossa joskus 5 vuotta sitten ja yhtäkkiä oli ihan hirveät jonot koko ajan. Ja se jotenkin niin kuin ylikuormittu se psykoterapiasysteemi. Joo, ja sehän varmaan toi niin terapiapuolella suuri ongelma se, että ei ole terapeutteja tarpeeksi. Maksaa ihan hirvittävästi koulutus. Hyvän henkilöauton verran. Joo, mulla oli noin 50 000 euroa. Ja siitä on siis jo aikaa tosi paljon. Että mä en tiedä, onko ne noussut vai oliko se sitten jotenkin niin kuin, se vähän riippuu, että minkä koulutuksen käy, mutta kyllä ne semmoisen 30 000–50 000 euroa monesti maksaa. Sekin mun mielestä vähän niin kuin eriarvoistaa, kun oishan se tosi hyvä, että minkälaisessa taloudellisessa tilanteessa vaan ihminen voisi opiskella tuommoisen ammatin. Koska kyllähän sä voit opiskella lääkäriksikin, mutta kun se koulutus on jäänyt semmoiseksi vähän erilaiseksi kuin muut. Ei ainakaan, en ole itse huomannut, että olisi julkiseen keskusteluun tullut ollenkaan sitä, että sitä tehtäisiin samalla lailla NS-ilmainen kuin esimerkiksi lääkärin koulutuksesta, joka tuntuu kyllä sille, että olisiko jo korkea aika, että siihen kuitenkin suuri osa ottaa laina siihen koulutukseen. Sitten kukaan ei jää yksityiselle, eikö tuolle julkiselle ja kaikki menee yksityiselle, että saa joskus rahansa takaisin. Kyllä, siitä. Noin se menee. Itse asiassa mä oon kuullut, siis mä muistaakseni hallitusohjelmassa jotenkin mainittu, että jostain mä oon kuullut semmoisen, että ensinnäkin, että tämä psykoterapiakoulutus muuttuisi niin kuin 2-portaiseksi, eli olisi tämmöinen ykköstason koulutus, mikä on niin kuin, ehkä jos sitä pitäisi johonkin verrata, niin se olisi vähän enemmän tämmöinen niin kuin lyhytterapiatyylinen. Se kestäisi jonkun vuoden tai 2, ja siitä koulutuksesta tulisi ilmainen. Mutta tämä kakkostaso olisi sitten vähän niin kuin tämä nykyinen psykoterapiakoulutus, ja se pysyisi edelleen maksullisena. Mutta toikin olisi niin kuin hyvä juttu, koska me tarvitaan niitä semmoisia matalemman kynnyksen terapeutteja. Mutta toi on niin kuin,
Tuosta joitakin kirjauksia mä oon jossain nähnyt ja siitä on puhunut eri järjestöt, mutta se on varmaan vielä aika kaukana, milloin se tulee. Ei ainakaan tänä vuonna vielä. Se on vähän jäänyt sivulausen maininnaksi. Niin. Jutut. Kaiken muun myllerryksen ja uudistusten Kyllä. ja leikkausten sivussa. Että sekin olisi niin kuin hyvä kehitys, että saataisiin niin kuin psykoterapian nimikkeen alle tämmöinen lyhyempi terapiamuoto. Että ne ei olisi vaan näitä pitkiä terapioita. Mitä ne nythän niin kuin kuntoutuspsykoterapia on, se on se 1-3 vuotta lähes aina. Että olisi joku, mihin voisi mennä sitten heti kun tulisi jotain ongelmaa, että ei niin pitkiä jonoja, mutta ei myöskään niin pitkä hoito. Että mun mielestä siinä on hyvä idea ihan taustalla. Joo, se on, miettii se koko systeemi, niin se on se mankeliksi sitä voi kutsua, se puristaa aika hyvin ihmisestä mehut pois. Ja itsekin käynyt sen systeemin läpi, niin en ihmettele, että ihmiset väsyy siihen. Se on Niin. aivan karsea se, että hoitoon pääsy on sille, että pitää melkein vähän liioitella ne omat asiat. Että jos kerrot, että no mua vähän ahistaa ja vähän masentaa, niin se, että no katsellaan puolen vuoden päästä. Niin. Kirjaimellisesti katsellaan syssymällä meininki. Joo, se on se tulee siitä. Siis se on niinku yksilöille ihan hirveä kokemus, mutta se tulee just siitä, kun kaikki on niin jotenkin tukossa, niin sitten yritetään niinku jotenkin viimeiseen asti välttää sitä, että niitä ihmisiä otettaisiin jotenkin hoitoa tällä, mutta eihän se toimi silleen. Kun mielenterveyshoidon ydin on siinä, että mahdollisimman aikaisessa vaiheessa saisi apua, niin sitten ei tarvitsisi käydä vuosien terapiaa, eikä siinäkään ole mitään, mutta mä toivoisin, että ihmiset niin sais hyvissä ajoin sen avun, eikä tämä nykysysteemi on tämmöinen tosi myöhään ja sitten hirmu pitkiä hoitoja. Tuntuu vähän ehkä systeemi siltä, että jotain pitää tapahtua, jotain aika dramaattista ennen kuin sitten oikeasti pääsee nopeasti hoitoon, joka on ihan sama mihin ton saman ajattelutavan peilaa, niin se on ihan idioottimaista se, että odotetaan, että jotain tapahtuu ja sitten reagoidaan siihen, että kyllä se niin ennaltaehkäisevä tyyli olisi pitkän matkan kantamalla huomattavasti järkevämpi niin yksilön kuin yhteiskunnan puolesta. Kustannukset pienempiä, haitat pienempiä, Kyllä. Kärsimys pienempää. Kyllä. Se on varmaan se tärkein, se kärsimys pienempi. Että yksilö saisi elää tasaisempaa elämää. Ja silleen, että Suomen mielenterveyshoitohan on hyvin lääkepainotteista, joka Kyllä. tuntuu aika absurdilta se, että jopa lievään masennukseen kehotetaan lääkehoitoa, kun voisin semmoisen veikkauksen heittää, että valtaosa esimerkiksi lievemmistä mielenterveysongelmista saataisiin aika hyvälle tolalle ihan vaan puheavun kautta. Se on se niinkö A ja O siinä, että jos pelkät lääkkeet lyö käteen, niin lopputulos harvemmin on mikään erityisen haluttava. Se on varmaan se on iso soppa, siihen liittyy lääketeollisuus osana, sitten siihen liittyy semmoinen, että sehän on periaatteessa halvinta ja helpointa niin kuin hoidon antoa, mutta tottahan se on, että eihän se syntysyitä muuta millään tavalla ja ihminen, niin kuin ainakin jos lääkkeitä käytetään, niin olisi kiva, että niitä käyttäisi niin kuin hetken aikaa ja sitten voitaisiin yrittää parantua silleen, että voisi pärjätä ilman. Kaikki ihmiset ei tietysti pysty siihen, että jos on vakavampi häiriö, mutta joo, olen kuullut monia tarinoita, missä on käynyt tälleen. Kyllä se totta on, että monesti on käynyt niin, että ihminen on saanut vaan se lääkekuurin siihen. Ja miettii, mikä hoito on, millä tasolla on tällä hetkellä. Ja mielenterveysongelmat, varsinkin nuorilla, niin ei ainakaan näytä taas laskusuunnassa. Pikemminkin käsiin räjähtämässä vasta, vaikka tuntuu, että ne on jo nyt räjähtänyt käsiin. Ja varmaan some ja yleisesti maailman meno aiheuttaa sitä aika paljon. Ja sit voisin semmoisenkin näkökulmaa heittää, että esimerkiksi koulukiusaaminen, niin ei siihen oikein nykyään puututa kunnolla. Se on aika puutteellista se tyyli, millä ne hoidetaan. Että yleisin ratkaisu on se, että kiusattu siirretään toiseen kouluun, joka on sille, että kiusattua rankastaa periaatteessa. Eikö se ole
loogisempi ratkaisu, että jos on vaikka joku porukka, joka kiusaa, niin sitten ne vetää niin eri kouluihin. Siirretään se kiusattu ja sitten se joutuu yksin aloittaa uudesta koulusta, niin ei se ainakaan tilannetta paranna. No ei, se on totta. Toi on ehkä sellainen aihe, mihinkä mä en ole ihan spesialisti sanomaan, mutta onhan se niin kuin hirmu paljon puhuttu asia tuolla eduskunnassakin ja jatkuvasti saa viestiä niin kuin yksityisiltä ihmisiltä kiusaamiseen liittyen. Onhan se niin kuin, se on tämmöinen ihmiskunnan niin kuin niitä hankalia juttuja, että miksi kiusataan. Mutta toivotaan, että siihen kehitetään jotain parempia ratkaisuja. Sormet ristissä siihen asiaan liittyen. Se on kyllä niin yleisestikin semmoinen syrjäytyminen, että se syrjäytynyt nuorihan maksaa yhteiskunnalle aivan valtavan. Siihen niin pitäisi puuttua, koska se on sitten kanssa aika semmoinen iso lähtökuoppa kaikille mielenterveysongelmille. Monesti niihin liittyy jo valmiiksi jotain mielenterveysongelmia tai ulkopuolisuuden tunnetta tai jotain vastaavaa. On kaikista porukoista sysätty sivuun. Siihen jos joku viisas keksisi jonkun hyvän keinon, millä ne syrjäytyneet saa pois sieltä oman huoneen nurkasta, niin se olisi pitkän päälle aika hyvä hinna. Maksa sitten se takaisin korkojen kanssa. Se on oikeasti, se on varmaan yksi vaikeimpia juttuja, koska musta tuntuu, että minähän aloitin tämän mun someuran tekemällä live-striimiä paljon ja siellä varmaan osa katsojista oli tietyllä tavalla syrjäytyneitä, mutta ne niin kuin liittyi siihen live-striimi-yhteisöön ja siellä olivat aktiivisia, mutta jotenkin siinä ehkä rupesin miettimään, että siihen ei ole olemassa mitään maagista kikkaa, millä saadaan ihminen pois sieltä huoneesta. Ja sitten mä myös tajusin silloin, että aika monella syrjäytyneellä on kuitenkin joku tämmöinen niin kuin nettiyhteisö, joku Discord-palvelin tai Twitch-live-porukka tai joku peli, mitä ne pelaa. Ja niillä on, niin kuin, ei ole ehkä niin kuin tämmöisiä normisosiaalisia suhteita hirveästi, mutta sitten tosi monella, jotka sanoo ihan itsekin, että on syrjäytynyt niin kuin ehkä semmoisesta työelämästä ja opiskelusta, mutta siellä oli kuitenkin jotain kaveriporukoita ja kontakteja, minkä kanssa päivittäin melkein jutteli. Mutta ehkä ne yksinään ei riitä ihmistä tekemään onnellisiksi. Mutta en tiedä, musta tuntuu sen jälkeen, että jos näitä ihmisiä haluttaisiin auttaa, niin pitäisi mennä sinne. Sekään ei ole helppoa. Jos sinne menee vaan joku järjestö sinne jonnekin pistää syrjäytyneille Discord-palvelimeen pystyyn, niin ei sinne läheskään kaikki mene. Että se vaatii semmoista niinku osaamista hirveästi. Että se niinku, musta tuntuu, että työntekijöiden pitäisi itse olla siinä maailmassa mukana niinku jotenkin. Ehkä mun mielestä tämmöinen hyvä projekti tulee mieleen. Tämä oli Ylellä on se. Sekaisin. Ei, no sekin on, mutta Pavlovin rotat, vaikka koirat, mikä se oli? No Pavlovin rotat. Eikö se ole se semmoinen porukka, missä on niillä on semmoiset niinku hahmot? Ja se oli yllättävän suosittu. Että se oli niinku onnistunut projekti mun mielestä. Ja mä itse asiassa olen nähnyt heitä niinku livenäkin, vaikka he on aina salaisia, heitä ei tunnista, mutta niin. Siinä on ehkä niinku esimerkki semmoisesta projektista tai semmoisesta jutusta, millä on tavoitettu niinku ulkopuolelta ja tosi syvällisiä aiheita. Mä tykkäsin esimerkiksi siitä. Se on, jos niinku joku, heitetään vaikka joku ihan niinku hyvinvointialue, että esimerkiksi yrittäisi jonkun systeemin luoda syrjäytyneille, niin sitten väkisinkin tulisi vähän semmoinen, että sosiaalitantat tulee puhumaan, että tulkaas nyt opiskelemaan. Että se pitää olla niin siinä yhteisössä sisällä tietää vähän sen niin koodisto ja minkälaisia ne tyypit on. Ja sehän se on jännä, että puhutaan paljon some- ja netin haittavaikutuksista, mutta esimerkiksi tämmöiset niin jutut, niin ne on mun mielestä hienoja, että vaikka on syrjäytynyt, niin se on joku yhteisö. Oli se sitten vaikka ylilauta, joka on kyllä suoraan sanottuna melkoinen myrkky
Sekin on yhteisö. On, mutta harvinaisen myrkyllinen. Joo, sekin on sellainen asia, mitä niin kuin joutunut tietysti miettimään, kun jos olet Suomessa julkisuuden henkilö, niin sinusta on juttua siellä. Ja se on tietysti haastavaa niin kuin kohdata, mutta mulla on jotenkin mennyt siihen liittyen sellainen niin kuin ärtymys jotenkin tosi minimi. Jotenkin vaan ruvennut miettiä, että no, se on paikka joillekin ihmisille niin kuin pitää jonkinlaista kontaktia, saa purettua asioita. Ainakin on niin kuin olemassa yksi paikka, mihin kirjoitetaan, eikä 100 erilaista pikkupaikkaa. Mutta onhan se niin kuin, just niin kuin sanoit, että jos hyvinvointialue Pirkanmaalla päättää, että nyt mennään tonne, laitetaan Twitch-live ja Discord-palveliin ja pelastetaan syrjäytyneet, niin ei se onnistu silleen, että siinä niin kuin pitäisi jotenkin ainakin olla. Mutta itse asiassa siinä Twitch-puolella, hauska, että tämä meni nyt siihen, mä en ole tehnyt sitä pitkään aikaa, varmaan 2 vuoteen yhtään liveä, mutta siellä oli sitten loppuaikoineen semmoiset, että jonkun niin kuin pelistriimaajan niin kuin tukijana oli joku EU-projekti tai joku tämmöinen, että ne sai niin kuin rahoitusta siitä ja siihen liittyy joku nuorisojuttu. Mä luulen, että se menee sinne päin niin kuin enemmän. Siellä on joillain on tuntosarvet pystyssä. Niin. Joilla on sitä rahaa ja resursseja tukea tuommoista, niin se olisi kyllä, Twitch on siellä kyllä tosi hyvä se on alusta, että joku TikTok tai Instagram, niin ne ei ole samanlaisia. Ei, kyllä se on lyhyttä se sisältö. Niin. Se ei ole niin yhteisöllistä. Ja siis tämä kun juttu lähti tämä someen, niin kyllähän se niin kuin on, niin kuin se hankala juttu on se, että some itsessään ja ruutuaika on ihmisille niin kuin aika raskas juttu henkisesti, mielenterveydellisesti. Mutta kun ei voi olla tekemättäkään sinne sitä hyvää niin kuin mielenterveyssisältöä. Se on jotenkin sellainen asia, minkä kanssa mä oon joutunut paljon kamppailemaan sisäisesti. Mutta jos mä tekisin vaikka mun mielenterveysvideot, mä en edes keksi mitään muuta paikkaa, mutta mä tekisin niitä vaikka lehteen artikkeleita tai kirjoittaisin kirjoja, niin suuri osa nykynuorista ikinä katsoisi niitä. Mutta nyt, kun ne on siellä alustalla, niin ne katsoo ne. Et se on vähän semmoinen hankala juttu. Se on. Joutuu vähän niinkö sen hieman epäedullisemman ratkaisu ehkä, tai vaihtoehdon ottaa. Tietenkin somessa on hyviäkin puolia, mutta on sit valtavan paljon huonoja puolia se, että esimerkiksi kun TikTok, se on niin nopea. Se on niin nopea. Sille, se on niin kuin turbolahdet. Keskittyminen menee kyllä aika hyvin ihmisille alaspäin. Että. TikTok on niinku, se on niinku aivoille tosi kova juttu ja se on todellakin niin nopeita, että mä joskus kysyin ihmisiltä, että muistatko 5 videoa takaperin, minkä videon sä katoit, niin olikohan muutama 100 muisti. Eli sä mietit, sä selaat sitä, sä et muista edes vähän niin kuin sä et muistais kirjassa 5 riviä taaksepäin, mitä sä oot lukenut. Ei ole mahdollista edes. Yleensä ihminen muistaa. Mutta se on niin jotenkin nopea temposta, että musta tuntuu, että siihen liittyy tosi paljon niin kuin keskittymiskyvyn häiriöt ja PISA-tulosten laskut ja osittain mielenterveysongelmatkin, mutta ei se kaikkea selitä, mutta on se yksi iso tekijä. Se on niinkö, itse en TikTokia käytä enkä ikinä oikein innostunut siihen, mutta mitä on nähnyt tämmöisiä niinkö vaikka Instagramin puolellekin julkaistuja samanlaisia sisältöjä, niin siis se kaiken niin se kirsikka siinä kakun päällä mun mielestä on semmoiset, missä on vaikka jostain podcastista otettu joku klippi. Sitten siinä alapuolella on jostain pelistä otettu silleen, jotain gameplaytä, joka on mulle silleen, eikö ihmiset pysty sen vertaan keskittyä jompaan kumpaan, että pitää olla molemmat. Ja joskus nähnyt semmoiset, että saattaa olla 4 eri juttua. Eikö se ole? Se on se gameplay-juttu. On joku on keksinyt, että se on niinku vielä sitovampi. Ja se pitää ne semmoiset kiihtyneet aivot niinku hetken. Siinä pyörii se autovideo siinä alhaalla. Tiedätkö? Se on melkein aina. Se on aina se autovideo, joka ajaa alamäkeen. Sitten se, kuka se keksi? Tuntuu vähän, niin
tekisi mieli jollekin George Orwellille tai vastaavalle käydä näyttää, että tähän tämä teknologia meni, niin varmaan katsoisi, että mitä teidän aivoille on käynyt tässä matkan varrella. Toi on totta. Se on samaan aikaan huvittava, mutta on se huolestuttavaakin, että kun sehän näiden alustojen, ei ne niin mitään hyvinvointia nämä alustat mieti. Ne miettii sitä, että miten saa ihmiset selaa mahdollisimman pitkään, mahdollisimman intensiivisesti sitä sisältöä, ja sitten sisältöjen tuottajakin joutuu kilpailemaan ihan hirveän massankaan. Kyllä. Niin sitten pitää jollain lailla saada aina porukka pysymään ja katsomaan. Se on just näin. Varmaan vähiten myrkyllinen alusta on varmaan YouTube. Siellä on niin paljon pidempään se niin sisältö. Joo, itse asiassa mä näin semmoisen tutkimuksen, se oli tehty, mä en nyt muista tarkemmin, mutta siinä oli niin kuin mitattu eri some-alustojen niin kuin addiktiivisia ominaisuuksia. Ja siinä oli ränkätty YouTubeen niin kuin parhaimmaksi ihmisille, eli niin kuin vähiten haitalliseksi. Et siellä jotenkin sisältö ja sitten se kesto ja se, miten paljon sä rasitut siitä, niin oli vähäisintä jotenkin. Että se ei ole yllätys. Ja pahimpia oli muistaakseni Snapchat ja TikTok, joka on sekään ei ole yllätys. Jos sä mietit Snappia, eikö siinä niinku mä en edes käytä sitä, mutta siinä häviää ilmeisesti kaikki niinku vuorokauden sisällä. Se esimerkiksi, no joo, ne niinku kuvat, mitä lähetellään, niin ne katoo heti, kun ne on avattu. No niin, vielä parempi. Sitten toi niinku chattipuoli, että siinä pystyy tallentamaan niinku jonkun friendin kanssa vaikka jotain hyvää läppää heitetty, niin sen pystyy tallentamaan, että se pysyy siellä, mutta pääsääntö on se, että kaikki katoaa ja sitten on nämä striikit, se on ideaa mä en itse millään lailla. Se on käsittämättömän rankka idea joltakin. Yritetään saada ihmisiä mahdollisimman monta päivää putkeen viestittelemään turhasta asioista periaatteessa. Laittaa toiselle kuvaa seinästä. Striikki on silleen, onko tässä nyt mitään järkeä? No ihan niin kuin aivan käsittämättömiä neroja noi somefirmat, että kun on keksinyt niin kuin loppumattomat selaamiset, infinite scrolling, mikä että sä vaan selaat, se ei ikinä lopu. Aina kun se päättyy se NS-sivuun, niin se lataa uutta. Sitten on keksinyt hiljalleen kaikki nämä tämmöiset, että se tarjoaa heti kun joku loppuu, niin vaihtoehtoja uusia. Ja kaikki nämä striikit ja tykkäämiset ja kaikki on niin kuin hirmu tarkasti mietitty, että näin tämä kiinnostaa enemmän. Ja se on myös tällainen, kun itse on sisällön tekijä ollut nyt 4 vuotta, on tehnyt niin kuin somevideo, live, niin ne ominaisuudet, miten ne näyttäytyy niin kuin sille tekijälle, niin nekin on tehty niin kuin ihan mega koukuttaviksi. Että sulla on niin kuin se niin kuin ränkkää aina sitä sun videoa, että tälleen niin kuin, nyt on tämän verran näyttöjä, edellinen video sai tämän verran. Ne aina niin kuin vertaa niitä johonkin keskivertoon tai sitten YouTubettajat on moni sanonut, kun on tutustunut, että kun Tubessahan kun sä julkaiset videon, niin se näyttää, niin kuin, että miten se sijoittuu top 10. Niin sitten tietysti kun sä et saa sitä sinne omien aikaisempien videoiden tasoon, niin sä oot silleen, että no ei tää ollut hyvä video. Ihan niin kuin se olisi ainut arvo sun sisällöllä se näytöt. Sen kyllä, sen huomaa niistä sisällöntuotteista, jotka vaan seuraa sitä, että pääseekö se video sinne trendaan. Niin. Ne, jotka tekee ihan niin kuin sen sisällön puolesta sitä sisältöä edellä. Että semmoiset niin kuin tekijät, niin ne on kultaakin arvokkaampia näillä alustoilla, koska ne on sitten myös semmoisia videoita, mitkä monesti on hyvin kiinnostavia ja voi olla pitkiäkin ja niin sitoo ihmisen tai ihmisten katsojia sitä niin keskittymistä ja seuraamista siihen. Kyllä. Paljon paremmin kuin joku, mikä nyt olisi hyvä esimerkki, vaikka joku Jake Paul tai vastaava, joiden videot on ihan höttösisältöä, missä ei ole mitään suurempaa konkreettista arvoa, mistä et opii loppujen lopuksi mitään. Että ne on sitten vähän sille tyyppisiä. Joo. Mä varmaan, niin kuin, mä luulen, että nyt varsinkin jos alkaa tulla rajoituksia niin kuin EU:ssa ja Jenkeissä, niin se menee enemmän siihen, että tulee aina kuukausimaksut ja niitä vastaan nämä jätit suostuu ottaa pois algoritmia ja kaikkea tätä muuta sälää, mainontaa, koska nehän niin kuin rahan takiahan ne tekee sen, mutta se ihminen maksaa siitä,
että se saa käyttää niin kuin vähemmän addiktoivaa somea, niin varmaan ne siihen suostuu. Mutta taas, että missä vaiheessa se ihminen, niin kuin, koska hehän niin kuin haluaa maksimoida mainokset ja ruutuajan. Mutta jos se rahaa tulee jostain muualta, nythän on niin kuin jo YouTube Premiumia ja näitä tämmöisiä, mitkä niin kuin poistaa mainontaa ja tälleen. Mä luulen, että se on vähän niin kuin tulevaisuus. Miettii, niin no TikTokista nyt on ollut lähiaikoina keskustelua, että se kiellettäisiin niin ihan kertalaakista, joka TikTokiin liittyy muitakin ongelmia kuin pelkästään se keskittymiskyky heikentyminen ja semmoinen fast-paced homma. Että kyllä siinähän on ihan niin turvallisuuskysymyskin, tuleeko, no nehän menee Kiinaan ne tiedot. Se on epäselvää, niin kuin, että mitä sillä kaikilla tiedolla tehdään. Nyt just niin kuin, mä oon antanut 3 lehtihaastattelua nyt 2 päivän aikana aiheeseen TikTok liittyen. Ja tällä hetkellä se on niin kuin tosi polttava aihe politiikassa, että hirmu monta avausta on tullut siihen liittyen. Ja se on hirveän tärkeää, että se käydään nyt läpi, että voiko sitä käyttää. Mutta sehän on tehtävä niin kuin EU-tasolla sellainen rajaus. Jos Suomi on niin pieni alue, että jos täällä joku rajataan, niin se on vain, no okei, antaa olla. Mutta onhan se hurja. Siihen liittyy kaiken tämän muun lisäksi se, että mitä tällä tiedolla tehdään. Niin kuin semmoinen tietoturva-ase. Vähän niin kuin, ja sehän niin kuin ultratarkasti rekisteröi sun kännykän liikkeitä. On hivenen pelottavaakin se on ajatus. Onhan EU-tasolla jo onnistuttu aika isoissakin mullistuksissa aika hyvin. Kyllä. Niin kuin tämä tietoturva- ja tietosuojajuttuihin, että jos sen väärin nyt muistan, niin ollut jo 2 vuotta voimassa semmoinen, että kaikki data, mikä EU-alueella kerätään, niin se pitäisi jäädä EU-alueelle. Että sitä ei saa siirtää serverille, joka on sanotaan Kiinassa tai Jenkeissä tai vaikka Venäjällä. Ne on pakko pitää EU-alueella ja sitä valvotaan aika tarkkaan tietyllä tavalla, että tosi hyvä. Mihin sitä käytetään. Euroopan unioni on tietyllä tavalla ehkä maailman johtavaa tämmöinen nettiregulaatiosysteemi ja tekijä tällä hetkellä, kun miettii kaikki GDPR ja nyt on nämä uudet DSA niin mä luulen, että Euroopan unioni on silleen niin kuin edelläkävijä näissä asioissa, että tulevaisuudessa muut ottaa sitten vähän mallia, että miten sitä tehdään. Jos ottaa, miettii. Se on ehkä tietyllä tavalla, vaikka vertaa jenkkeihin, niin eurooppalaisille ei ole niin vieras ajatus semmoinen valtio tai vaikka EU-tason kontrolli, kun taas jenkeillä, niin se sotii jotenkin hyvin vahvasti heidän identiteettiä vastaan, että ei saa mitään kontrolloida. Se on heille vieras, joo, se on totta, että Euroopassa varmaan helpompi toteuttaa. Mutta siihenkin mä huomaan, että liittyy niin kuin tosi voimakasta politiikkaa, että markkinatalous on niin kuin iso juttu siinä ja se lobbaamisen määrä. Mä oon kuullut niin kuin huhuja, miten valtavat toimistot on näillä jenkkijäteillä Brysselissä. Siellä on niin kuin oikeasti siellä tehdään töitä sen eteen, että heille ainakin niin kuin pysyy käyttäjät siellä, että se on tosi poliittinen juttu ja siihen liittyy rahaa ja kaikki mahdollinen. Että mä oon huomannut, että eri puolueet suhtautuu hyvin eri lailla näihin asioihin, että mitä alustoja ne arvostelee ja se on kyllä jännä maailma. Olisiko ehkä vähän syynä se, että mistä sattuu rahoitus tulemaan? En osaa sanoa. Nehän on hyvin vaiettuja infoja, että mistä rahoitukset tulee. Kyllä. Niistä ei hiiskuta. Mutta siinä kiteytyy aika lailla tuossa keskustelussa ja poliittisessa väännössä nykypolitiikan ongelmat aika hyvin kanssa. Että just tämä loppaus, niin nehän on ihan siis huvittavaa, jopa hieman tragikoomista se loppauksen määrä, mitä harjoitetaan. Että nyt oli toi ilmastokokous, niin se ei koko ajan se keksi, että viepä tämä öljyvaltio ja sitten siellä on öljyfirmojen tyypit, niin sama on varmasti Brysselissä näiden somejättien kanssa, että siellä on ihan hirveä armaada sitä porukkaa. Siellä on varmasti paljon, mutta ehkä niin kuin
nyt kun on tälleen ollut vähän aikaa tuossa eduskunnassa, niin sitä lobbausta on niin tullut vastaan, niin ainakin täällä Suomessa, niin minähän kuitenkin loppupeleissä itse valitsen, ketä minä tapaan. Et se on niin kuin, alussa mä niin kuin otin tyyliin ensimmäisenä kuukausina hirveästi vastaan kaikkea. Sitten mä oon ollut sen jälkeen niin kuin todella tarkka, että kenen kanssa mä sovin tapaamisen. Se pitää jollain tavalla niin kuin antaa mullekin jotain kiinnostavaa tai jotain tietoa. Siitähän ollaan nyt Suomessa tekemässä avoimempaa myös sitä lobbaamisesta. Ne joutuu ilmoittamaan johonkin rekisteriin ne tapaamiset, ne lobbaajat. Mutta itse saa kuitenkin päättää, että jotenkin se on kuitenkin semmoinen systeemi, missä hirmu iso rooli on sillä edustajalla. Ja oli se sitten Euroopan parlamentaarikko vai suomalainen kansanedustaja, niin itse voi kuitenkin vaikuttaa paljon siihen. Ei tarvitse ottaa kaikkia, jotka haluaa tulla höpöttämään mistä milloinkin. Ei, jos mä näen jonkun alan, mikä on mulla niinku ihan selkeästi sotii minun periaatteita vastaan, niin en mä edes niinku lähde tapaamaan niitä. Varmaan joku toinen taas ajattelee, että no pitää minun nyt nähdä se toinen näkökulma, mutta itse olen ajatellut, että no tää on semmoinen asia, missä minä en koe, että on mitään hyötyä keskustella. Esimerkiksi vaikka turkistarhaaminen. Tai joku Patrian tyyppi tulee puhua. Niin. No, minä en siitä osaa sanoa, mutta just tämmöinen, mistä mulla ei ole mitään. Ei koske sun sitä erityisosaamista. Niin. Toi on kyllä hyvä, että jos siitä tulee julkisempaa, tiedetään ketkä käy puhumassa, että se nyt on aika hähmästä. Että se on hähmästä. Ei mitään tietoa loppujen lopuksi, aika heikosti on se info siitä, että kuka käy, ketä tapaamassa ja mikä siinä on se periaate. Että se on vähän semmoista ihmeellistä, se on ihan totta. Toi olisi kyllä edistysaskel, se pitäisi tulla kyllä varmaan ihan EU-parlamenttiinkin tulla. Siellä se on ihan eri taso. Se on varmaan ihan next level. No se. Yrität viedä jotain koulujen puhelinkieltoa Suomessa läpi, niin saatat onnistuakin, mutta sitten EU-parlamentissa, niin yritäpä siellä. Siellä on Samsungit ja Applet sun muut niin hankaamassa siihen malliin vastaan, että onko sä helvettiin niin sanotusti. Niin, saa nähdä. Sekin olisi kyllä, mitä on keskustellut erinäisten ihmisten kanssa ja asiantuntijoiden ja opettajienkin kanssa, niin se puhelinkielto olisi tosi hyvä, varsinkin peruskouluun, että jos ei sitä nyt yläasteelle voi ulottaa, niin edes ala-asteelle. Joo, ehdottomasti. Siis minun mielestä kun sitäkin on hirveästi jo tietoa, että ihmisellä jos on puhelin samassa tilassa edes, niin se haittaa sen keskittymiskykyä. Ja mä en näe mitään estettä sille. Ja sitten aina kun mä oon tästäkin paljon somea tehnyt, että pitäisi kieltää ne kännykät kouluissa ja varsinkin nyt kun oli tää PISA-gate, että oli aika huonot tulokset, niin sitten tietysti aina tulee viesti, että entäs tämmöiset erityisjutut, että tarvii sitten soittaa tai on vaikka puhelimessa on vaikka verensokeriseuranta. No totta kai ne pitää ottaa käyttöön. Emme voi ihan kieltää mitään tämmöisiä olennaisia juttuja, pitää pystyä soittamaan ja näin. Mutta perustilanteessa niin ei se nuori tee sillä koululla kännykällä mitään. Oliko se nyt Ruotsi, se ehdotus on, että otetaan koko koulupäivän ajaksi pois, ei edes välitunneilla käytä kännyköitä. Mikä on mä oon ihan varma, että jos tämmöinen tulisi, niin meidän koulutulokset paranisi, koulussa tunnelma paranisi, olisi vähemmän kaikkea negatiivista. Ja se vaan on niin iso vaikutin. Että jos vaikka, sitäkin on tutkittu, että jos ihminen vaikka menee nukkumaan ja sillä on kännykkä, jos on tyyny alla, se on pahin. Se vaikuttaa hirveästi uneen. Osahan nukkuu sille, että kännykkä on tässä rinnalla tai tyyny alla. Mutta jos se on tuossa vieressä yöpöydällä, niin se vaikuttaa siinäkin sun unenlaatuun hirveästi. Mutta sitten jos sä viet sen huoneen ulkopuolelle, laitat oven kiinni, niin sitten sä alat nukkua aika hyvin. Kun sä oot jatkuvassa yhteydessä siihen puhelimeen, niin se mielessä se yhteys on todella voimakas. Se on vähän niin kuin joku väärinpäin tehty terapia, että se on toiminut päinvastoin.
Se on kyllä. Toi jos kyllä toi Ruotsin malli, niin se on jo aika raju. Että Se on kova. itse on ehkä sillä kannalla, että varsinkin ala-asteella mun mielestä mitä ala-asteikäinen lapsi tekee puhelimella jotain järkevää. Ei loppujen lopuksi juuri mitään. Robloxia. Ja se Eiku mikä se on? Ei se ollut se, kun se on tää... Onko se Growtopia vai mitä ne pelaa kaikki? Kyllä taitaa nykyään Robloxilla. Growtopia oli ehkä enemmän meikäläisen niin sukupolven aikana. Se tuntuu hurjalta katsoa pikkuskidejä, että se puhelin on isompi kuin niiden naama. Niin vähän ihmetellä. Saa nähdä, mihin suuntaan nämä asiat on menossa. Kyllä. Toivottavasti pikkusen parempaa suuntaan. Varmasti menee parempaan. Nyt siitä niin kuin keskustelua kaikista tästä on enemmän kuin ikinä. Että se vaan menee silleen, että nyt paljon puhetta ja sitten alkaa tapahtua myös asioita, kun se paine kasvaa niin isoksi, että on vaara niin kuin tehtävä hyviä siirtoja. Joo. Aika antoisa keskustelu tässä on ollut. Vähän chiikailen kelloa, niin tässä alkaa ole hieman niin sanotusti leimauksen aikaa. Että, Sopii. Suuri kiitos, kun tulit tänne höpöttelemään. Saatiin vieras paikalle ja vielä hyvinkin mielenkiintoinen sellainen. Kiitos, oli kiva käydä. Yes. Ja seuraavat jaksot sitten tulee silloin kun tulee. Ei ole vielä varma toi julkaisutahti, mutta niistä kyllä ilmoitetaan sitten ihan selkeästi. Ja 3 jaksoa näitä nyt tulee tähän alkuun ja jos on kysyntää, niin kyllä näitä tehdään sitten jatkossakin, mutta se sitten katsotaan, että jos tämä porukkaa kiinnostaa tämmöinen suht vapaamuotoinen hölinä politiikasta, niin totta kai tätä jatketaan tulevaisuudessa, mutta seuraavaan kertaan. Morjes!